Tervetuloa takaisin tänne Helsingin Pasilaan messuissa seuraamaan Hearthstone-turnauksen top 8 ja kolmas ottelu on edessämme. Ja erittäin kutkuttavien tilanteen jälkeen kaksi pelaajaa ovat jo selviytyneet top 4, mutta nyt selvitetään kuka on kolmantena. Ja vastakkain on Vortex ja Thais, eli kaksi alankomaista tuttua pelaajaa. Thais varmaan pikkusen tunnetumpi kaikille Hearthstonea seuranneille, pelannut todella paljon, voittanut isoja turnauksia. Oli yhdessä vaiheessa erittäin tunnettu tuolta eräästä King of the Hill-sarjasta, jossa oli 14 viikkoa putkeen ennen kuin lopulta löytyi voittaja. Ja Vortex Assembly Winter 2015 voittaja, myös alankomaista, pelaa tällä hetkellä Fate to Karma-joukkueessa ja nouseva erittäin hyvä pelaaja ja Assembly-voiton jälkeen osallistunut moniin turnauksiin, ei ole vielä toista turnausvoittoa tullut ja etsii sitä ensimmäistä major-voittoa, koska viime Assembly tosiaan vaan premium-turnaus, tämä on ensimmäinen Assemblylle järjestetty major-luokan Hearthstone-turnaus. Ja tässä nähdään, Thais ei ole tänään tuonut Warrioria ollenkaan. Tämä on aika yllättävää, koska ennen tätä turnausta odotettiin, että jokaisella tämä Warrior löytyisi, mutta Thais on päättänyt, ettei siihen ota ollenkaan. Ja nähdään, että Thaisilla Hunter, Druid, Paladin ja Vortexilla Mage, Warlock ja Warrior ja Taisilta bännättynä Warlock ja Vortexilta bännättynä Hunter. Erittäin mielenkiintoista ja päästään näkemään näitä maagipakkoja taas vaihteeksi, ainakin yksi kappale nyt Vortexilta. Et näitä nähtiin ensimmäisenä päivänä, nähtiin todella monta tämmöistä Freeze Mage-pakkaa ja toisena päivänä nähtiin tätä nopeampaa Tempo Magea. Ja kyllä. Tänään ei ole tosiaan maagia nähty vielä, mutta nyt päästään näkemään. Todella mielenkiinnolla odotan, että minkälaiset pelit tästä lähtee. Joo, ja yksi mielenkiintoinen asia on, että Thais on viimeinen Nihilumin pelaaja tässä turnauksessa. Nihilum lähetti kolme erittäin kovaa pelaajaa Suomeen pelaamaan. Ja niin vaan, jokainen on kaatunut. RDU lähti vaihtoon jo top 16. Ensimmäisessä pelissä nähtiin, kuinka Life Coach erittäin tiukkojen otteluiden jälkeen pienen virheeseen kaatuisi hänenkin peli. Ja nyt viimeinen Nihilumin lipunkantaja jäljellä. Saa nähdä, mitä käy. Erittäin tiukka ottelu edessä ja lähdetään katsomaan, onko pelaajat jo valmiita. Niin kuin nähdään tässä näin, ollaan vielä herovalinnassa. Siellä on paljon muistiinpanoja. Kyllä. Joo, eli pelaajilla tosiaan saa olla vapaa määrä paperia, kyniä käytössä ja paljon tekevät muistiinpanoja. Online-turnauksissa tosiaan löytyy myös automaattisia työkaluja, joita saa käyttää kun onlineissa pelaa, mutta tosiaan näitä. Siellä tosiaan Vortex laittaa, että seuratkaa häntä Twitterissä. Katoinkin, että siinä oli joku Twitter-handle siinä paperilla. Tosiaan Vortex erittäin hyvä pelaaja, mutta ei vielä ole oikein noussut tunnetuksi ja ilmeisesti haluaa käyttää tämän tilaisuuden pikkusen nousemaan. Ja tosiaan Vortexiin pääsi itse tutustumaan tuolla viime vuonna Azerbaijanissa IESF:ssä ja sitten myöhemmin tuolla Assembly Wintereillä. Erittäin hieno mies ja todella mukava kaveri. Tekee paljon myös niin sanottua coachaamista, eli opettaa aloittelijoita pelaamaan. Että kannattaa häntä seurata, että hän on tosi hyvä opettamaan peliä myös niille, jotka eivät vielä peliä oikein osaa. Ja nyt tänään pieni fist pump siellä, eli tilanne näyttää, että hyvä peli alkuun pelataan Knife Juggler 3 vahingon mies, joka vielä kun muita hahmoja tulee pöytään, heittelee niitä puukkoja ja siihen ei vasta suoraan ollut, mutta nostetaan tämä Fairy War Axe, tai niin kuin näin yleisesti pelaajat kutsuvat Win Axeksi, koska sillä aika monesti voitaan näitä niin kuin alkupelejä, niin pieni tällainen fist pump tulee ja kyllä se Vortex on kyllä, se on mahtava pelaaja myös seurata turnauksissa, koska on hyvin eläväinen ja hyvin iloinen. Ja varsinkin tuolla player lounge puolella niin tykkää jutella kaikkien kanssa. Semmoinen kaikin puolin oikein mukava persona. Joo, kyllä. Joo, Warax on erittäin hyvä aina alkupelissä, koska sitten just nämä alkupuolen minionit niin saa hyvin sillä hoideltua. Vaikka Haunted Creeperistä nyt jäi tollanen tuollaiset kaksi hämähäkkiä tohon, mutta tilanne näyttää ihan ok. Tietysti nyt nähdään tää perinteinen Patron Warrior
joka kyllä pystyy tekemään erittäin isoja asioita. Sitten löytyy sekä Peyton että Frothing. Onko tämä matchup enemmän, johon voittaa Peytoneilla vai sillä isolla Frothingilla? Tämä on Hunter matchup on yksi näistä matchupeista, mikä voitetaan yleensä Peytoneilla. Eli tässä vaan pelataan sitä, että ei oteta paljoa damakea alkuun. Ja pyritään poistamaan kaikki, mitä Hunteri pelaa. Ihan sama, että kuinka paljon kortteja siihen joutuu käyttää. Ja sitten jossain vaiheessa, kun saadaan hyvä tilanne, niin poiston aikana pelataan kanssa se Patreon ja tehdään siitä muutama lisäpatronia. No, tässä nyt esimerkiksi nähdään, että voisi tehdä kaksi patronia, mutta kahteen löytyy Hunterilta yleensä helppo vastaus, varsinkin kun on jo toi bow kädessä, että luultavasti ei tässä vaiheessa vielä sitä halua tehdä, vaan haluaa tämän bovin niin sanotusti huijata pois tällä Unstable Coolilla. Ja luultavasti nähdään, että koska tuolla tuo trappi myös on, niin pelataan tosiaan tää Wrothingi. Se on uhka. Sillä voidaan napata tuo trappi ja huolehtia, että tuo varmasti saadaan popattua tuo kuuli. Ja sitten jos saadaan tuosta kuulista yksi whirlwind-efektiä aseesta yksi, niin sillä saadaan tehtyä se 4 patronia. Ja 4 patronia tässä matchupissa, ihan niin kuin Druidissakin puhuttiin, niin on se niin sanotusti kriittinen piste, josta on todella vaikea sitten Hunterin lähteä kisaamaan takaisin. Ja... Joo, 4 nimenomaan on se, koska 2 on 2 heltissä, 2 3 heltissä, niin siinä vaiheessa, tai no 1-2 ja 3-3 on heltit siinä vaiheessa, niin erittäin vaikea löytää minkäännäköistä kombinaatiota taikoja, mitä näissä pakoissa pelattaisiin. Totta kai kortteja löytyy tähän näin, mutta niitä ainakaan vielä on nähty. Nyt oli erittäin hyvä Animal Companion, pystyy hoitamaan pöydän tyhjäksi, tietysti ottaa kyllä jonkun verran vahinkoa tässä näin samalla. Kyllä. Nähdään, miten päin tämä nyt tekee. Kyllä tämä on pakko vaihtaa pois. On, mutta on ja ei luultavasti. Nähtiinkö, oliko Freezing Trap vai... Flame. Explosive Trap, eli joo, joutuu käyttämään sitten tämän Quixotin. Ja tämä on pikkusen huono, koska olisi halunnut ehdottomasti säästää tämän Quixotin siihen, kyllä, että olisi näitä patroneita poistanut silleen. Nyt sieltä nousee Inner Rage. Erittäin hyvä tilanne. Nyt voidaan tehdä 6 patronia. Ja luultavasti, koska ase on vielä ja yksi minion on vielä tuossa, niin halutaan myös ehkä se jopa koko 6 tehdä tässä. Ja nyt vaan hyvä kysymys on, että... Tai yksi vaihtoehto on, että tekee pelkästään 4 ja säästää, mutta koska ei tiedä, mikä toi trappi on, niin voi olla, että tekee niin sanotun all-in pelin tässä. Tässä vasta voi aseella jo tavallaan ottaa sen ensimmäisen ja katsoa, mitä sieltä tulee, mutta silloin... Eikö itse ei voi, koska siinä vaiheessa Peyton ottaa sen vahinkon. Eikö hetkonen, miten nämä progit menee nyt, jos tuosta tulee Flamestrike, niin siitä ei saada sitä tuplia. Ja nyt näin saadaan isoin määrä. Tietysti siellä on vastaus muutamaan Patroniin, koska 2 vahinkoa kaikki ottavat siinä vasta, kun hyökkäävät. Mutta nyt ollaan tässä kriittisessä 4. Toinen saadaan tapettua, mutta 1 jää pöytään. Nyt vielä sitten kädestä, no tietysti kill commandilla pystytään vielä tästä selviämään. Vähän jännästi nyt sehän oli Explosive Trap, kyllä. Vähän jos noi patronit nyt hyökkää, niin sitten sen jää 2 ja sinne tulee pari lisää. Kyllä. Ja sitten joo. Eli pakko ottaa aseella 1 ja sitten kill commandilla 2 tai muuten tämä boardi alkaa lähtemään kyllä lapasesta. Tässä varmaan niinku tullaan toisaalta se, että jos Tais tässä nyt käyttää ton kill commandin, niin se aika paljon kertoo siitä, että mikä trappi siellä on kyseessä ja sitten luultavasti tullaan näkemään, että saattaa lähteä monistamaan näitä patroneita lisää. Tuolla Verlindillä saa sen 1 patronin lisää, joka sitten tippuu 3-1 ja tekee vielä 1 lisää. Että tässä nähdään tosiaan tämän kortin voima Warrior Dekeissä, että siinä vaiheessa, kun ne patronit tänne tulevat mylläämään, niin nähdään, että käyttää vielä ton silencein tohon, eli huolehtii, että yksikään näistä ei enää pääse kavereita kutsumaan. Ja nyt tulee perinteinen clear sitten. Joo, käyttää luultavasti ensin tämän 5-1, huomaa, että se on Explosive Trap tällä hyökkäyksellä. Kyllä. Päättää, että
haluaa pitää ton 2 helttiä tällä ja saa uuden patronia erittäin hyvässä tilanteessa taas. Kyllä. 2 eksekuttaja kädessä voidaan hoitaa mitä tahansa, mitä se vihollinen tai vastustaja, anteeksi, tässä pystyy niinku pelaamaan. Ja nyt nähdään luultavasti Patron Whirlwind Execute ja sitten toivotaan, että sieltä joku 2 heltin creature tulee tästä Piloted Shredderistä. Ollaan nähty 1 Quixote, ollaan nähty 1 Kill Command, ollaan nähty 1 Bone. Ei ole pelkoa, että vaikka pelataan vain 2 Patronia, mikä on yleensä vähän heikompi peli, niin ei ole pelkoa, että se kuitenkaan riittäisi. Nyt riippuu todella paljon tästä. Oi. Ja saadaan 2 heltin minioni. Se on noin 60-65%, että sieltä alle 3 elämän minion tulee vastaan. Niin No tämä ei ole huono kyllä low tap tässä vaiheessa. Ei, ja varmaan nähdään toinenkin kilkomanti haastamaan. Ja se on ikävä tilanne sitten kuitenkin Vortexille siitä, että nyt on nämä molemmat patronit mennyt, 1 Brothing Berserker mennyt, eli alkaa loppua nämä temput niin sanotusti, millä pystyy haastamaan tätä Hunteria, että tiedetään nyt tässä, että tuo low-tap joutuu kuitenkin tuohon patroniin vaihtamaan, koska se on niin pelottava, että sieltä tulisi lisää. Oi. Patroneita. Ja nyt tulee tää Bovi, saadaan tyhjennettyä kenttä ja on hyvä kysymys, että millä tää patronpelaaja voi enää lähteä voittamaan. Et luultavasti toivoo, että riippuen vähän minkälainen patronlista, ajaako esimerkiksi Harrison Jonesia vai ei. Ja onko minkälaisia nostotapoja, että nyt kun nämä patroneiden uhka on poissa tämän vuoron jälkeen, niin ainoa tapa, millä tää patronpelaaja voi enää voittaa, on nostamalla tämä Wrothing Berserker ja sitten buffaamalla sille riittävästi damakea. Se on täysin mahdollista. Se yleensä ei tarvii ihan hirveästi, tarvii yhden aseen ja ehkä yhden Whirlwindin vielä ja sillä päästään jo todella pitkälle. Mutta tosiaan kortit on vähissä ja tavat nostaa niitä on vähissä, niin tässä tulee jonkun verran kiire. Ja lähtee tosiaan kisaamaan. En ehkä tästä nyt ihan pidä, koska tosiaan Execute on vielä olemassa ja ehkä olisi tämän Executen uhan takaa pitänyt pelata. Itse asiassa todellinen virhe tuolta Taisilta ja taisi huomaa itsekin, että niinku tämmöinen peli johtaa siihen, että tilanne, joka olisi ollut todella hyvä, jos olisi pelannut tyhjäksi pöydän, niin onkin nyt todella huono, koska joutuu. Tämä nostoo tärkeät Taisilta. Huntersmark. Tää on kyllä. Joo, nyt ollaan tilanteessa, että Taisin pitää nostaa täydellisesti ja Vortexin pitää nostaa erittäin huonosti, että tämä ei Warriorille päättyisi voittoon. Ymmärrän kyllä tuon äskeisen pelin logiikan Taisin puolelta, mutta erittäin suurilla riskeillä pelataan kyllä. Tietysti suuri turnaus ja aina onnistuminen vaatii pieniä riskejä. Joutuu tosiaan nyt käyttämään tämä Huntersmarkin ja Povin tuon poistamiseen ja nyt niinku okay. Vortexilla kuollut nosto, mut tosiaan 2 vuoron kello. Joo. Joka on nyt poissa, sen uhka ja Lepernome. Ja nyt vaihtuu muutaman noin 6 vuoron kello Warrior-pelaajalle, mut löytyy vielä toinen Death Spite. Battle Ragella voidaan nostaa 1 kortti. Oi. Armor Smith erittäin hyvä tässä vaiheessa. Mitä tahansa isoa tämä Hunter-pelaaja pelaa, niin tästä slämistä saadaan nostettua kortti kanssa. Ja kyllä. Tässä vaiheessa Vortex tietää, että ei tarvitse nostaa, kun mikä tahansa ase riittää tässä vaiheessa. Kyllä. Ja vaikka nostaisinkin Plankon, jos tähän on erittäin hyvä tässä tilanteessa. Kestää monta iskua ja Wrathing Berserker, joka voidaan pelata pöytään ja se tuppaa seuraavalle vuorolle. Varma tappo, tai suhteellisen varma tappo, koska nyt voidaan slämmätä vielä. Ja luultavasti tosiaan vaihtaa tässä, ei halua riskeerata yhtään, että tulisi jonkunlaista
buffipeliä tästä ja luulta saattaa jopa käyttää, miettiä, että käyttääkö ton slamin, että kuinka paljon pelkää tota, että... Ei käytä. Siellä olisi voinut olla lethal, jos ei olisi käyttänyt... Ei vaan, että quickshot oli mennyt jo, siellä lethalia ei enää ollut, kyllä. Lethalia ei sieltä voi mitenkään löytää ja tosiaan taisi... Olisi itse asiassa Animal Companionilla jäljellä. Joo. Siellä olisi yksi autti oli, jos ei olisi käytetty tätä, koska kun Leprechaun tapetaan, niin siitä olisi tullut se damage, se olisi ollut 6 helttiä. Joten tavallaan yksi autti ja sen ympäri pelasi. Erittäin hyvä ensimmäinen peli. Näin saatiin aikamoisen väännön. Näytti jo pitkään siltä, että Hunter pystyy ottamaan peli, mutta pienen pelivirheen jälkeen tilanne kääntyy ja niin kuin huomataan, ammatti tai ihan huipputasolla, se on erittäin pienestä kiinni. Eka peli, tai ensimmäinen sarja, mikä nähtiin Life Coachin ja Shoopin välillä, ei Shoopin, kun nyt hävisin nimi, ensimmäinen ottelu oli Powder. Powder, kyllä. Pieneen virheeseen ratkesi se peli, nyt pieni virhe, ensimmäinen peli, mutta tietysti tässä vaiheessa kaikki on vielä auki, yksi voitto vasta ja sen jälkeen lähdetään katselemaan, että mikä seuraava ottelu tai niin kuin hero matchup meillä on. Jatketaanko samalla pakalla vai ei? Vortex tietysti joutuu valitsemaan kahdesta muusta ja siellä oli tosiaan, eikö siellä Maagi ollut? Joo, Maagi kyllä ja en nyt muista kolmatta juuri lataa nämä. Tuossa Tyson puolella oli juuri yksi niistä esimerkkeistä, että se ensimmäinen vaihtoehto ei välttämättä ole se paras vaihtoehto. Joo. Joo, kyllä. Ja siellä taas mainostetaan kyllä Twitteriä. Joo. Vortex näyttää tosiaan nauttivan, voittanut ensimmäisen pelin. Totta kai monet pelaajat sanoo, että se ei hirveästi vaikuta, että onko johdossa vai ei siihen, että kuinka hyvin pelaa. Mutta selkeästi ainakin Vortex tuntuu nauttivan tällä hetkellä elämästä. Ja totta kai, jos on hyvällä fiiliksellä, niin yleensä myös pelaa hieman paremmin. Että kyllä. Ei anna minkään mustata mieltä. Tähän Vortexi tosiaan aggressiivinen tempomaagi. Kohtuullisen hyvä aloitus. Nähdään Knife Chuckler, aika yllättävä valinta. Ei aina löydä tietääntä näihin listoihin. Ja nyt joutuu taisi miettimään, että millä vastaa. Tähän ottaa tämän Haunted Creeperin, joka tuon... tulevan Knife Chucklerin kanssa uhkaa kyllä aika paljon damakea ja Vortex miettii millä vastaa ja päättää ottaa tämän Knife Chucklerin ja nyt Thais pystyy halutessaan voi varmasti tappaa tämän Knife Chucklerin, jos haluaa tuhlata tai siis käyttää tämän Huntersmarkin, mutta toisaalta löytyy parempiakin Huntersmarkin targetteja. Voi käyttää Quickshotin tai sitten voi ottaa 50-50, että osuuko toinen noista puukoista tämän Creeperin kuollessa tuohon Knife Chucklerin. Kyllä. Nällaiset 50-50 kolikon heitot ovat aika yleisiä tässä pelissä. Ne tekee tästä todella mielenkiintoisen kilpapelata, koska molemmat pelaajat tietää, että tämmöisiä on mahdollista tulla ja joutuu ottamaan sen huomioon ja sitä kautta päättää. Nyt tässä on hyvin suuri todennäköisyys pystyä tämä pöytä kokonaan hoitamaan, koska... Oi! Oho! Tuolta kuuluu kohdus yleisönkin puolelta ja Ja nyt tässä vaiheessa 3 droppi tuolta kädestä voisi pelata ja koinata ihan vaan tyhjää. Se todennäköisesti putsaisi pöydän, koska sen jälkeen tämä purmi pystytään treidaamaan Knife Juggleriin. Ja sillä saat varma klieri. Nyt... ei jouduta hirveästi tekemään muuta, mutta ei saatu niin hyvää bodya tuonne pöytään. Ei, mutta todella hyvä osuma tuosta. Kyllä, ja aivan uskomaton. Tämä myös joutuu miettimään todella tarkkaan, että pystyykö pelaamaan tässä vaiheessa Piloted Shredderin ja päättää riskeerata. Ja tähän löytyy sellainen vastaus, että nyt aika paha tilanne. Kyllä Thaisilla, että tämä pelattu Sorcerer's Apprentice vähentää kaikkien spellien manakostia yhdellä niin kauan kuin se pöydässä pysyy ja tämä Flame Waker tuttu
tuttu niin kutsuttu haulikkokortti. Kyllä. Aina kaksi random damakea tekee jokaista spelliä kohtaan. Ja tosiaan nähtiin vielä, että sieltä se 1-1 tulisi Redderistä huonoin mahdollinen vaihtoehto. Nyt joutuu käyttämään erittäin aggressiivisesti omia kortteja, vaan pöydän joutuu kyllä, ja tässä on vielä todella paha tilanne siitä, että Maakilla erittäin hyviä midrange-kortteja, vaikka näitä kombo-osia on tästä paljon tippunutkin, niin todella vaikea tähän on lähteä, ja joutuu pelaamaan low-tapin. Kyllä. Eikä ole sitten vaihtoehtoja tuossa vaiheessa ole. Erittäin mielenkiintoinen kortti tässä vaiheessa, Violet Teacher, kyllä, joka kertoo siitä, että hän aikoo joka ikisessä pelissä bännätä Warriorin vastaajalta. Koska tämä kortti on sellainen, joka saman tien kuin Patron Warrior yleistyi, niin tippui täysin pois kaikista pakoista, koska kyseinen kortti antaa niin paljon hyviä osumakohtia Patroneille, joo, että sitä ei vaan pysty pelaamaan. Tässä on kyllä niin kuin selkeä komitti kyllä niin kuin siihen, että mennään vikaan päivään, otetaan parhaimpia kortteja, mitä löytyy, ja sen jälkeen bännätään vaan Warriorit. Ja aha, Dr. Boom. Koska tarvitaan vielä lisää voimaa pöydälle, niin lyödään sinne vielä yksi parhaimmista, paras 7 manan minion. Joo. Niin tää Boomi kyllä hyvä nosto Taisille, mutta nyt nähdään, että no se loppuu siihen. Se kyllä. Joo. Fireball on hyvä. Vortex nousee 2-0 johtoon. Keskittyy vielä, näyttää todella iloiselta tässä vaiheessa. On ollut esiintynyt todella edukseen tässä, ja todella hauska nähdä, että yrittää vähän keskustella täällä katsojienkin kanssa. Ja, mä tykkään tosta Magesta, ja varsinkin siitä, että siinä on nimenomaan Violet Teacher. Joo. Se on semmoinen, mitä mä en itse olisi varmaan osannut edes odottaa, että se on siellä. Joo. Siis tässä turnauksessa ja varsinkin tänään, kun pelaajat, eilenä tosiaan päivä loppui aika aikaisin, oltiin jo 8 valmiina. Pelaajilla on ollut niin kuin noin 12 tuntia aikaa ennen kuin heidän on pitänyt tälle viimeiselle päivälle valita pakat. Kyllä. Kaikki on varmasti menneet omiin hotellihuoneisiinsa, alkanut valmistautua, ja tullaan varmaan näkemään tämmöisiä tech-valintoja. Et esimerkiksi tämä Violet Teacher, koska sä voit bännätä sen Warriorin, sä tiedät, että siitä patronin uhkaa ei ole. Kyllä. Niin sä voit pelata paljon vapaammin tämmöisiä kortteja, mitä sä et yleensä voi. Ja nyt nähdään Vortexilla viimeisenä jäljellä Varlokki, kun taas Taisilla vielä Hunter Druid Paladin. Yrittääkö vielä kerran tällä Hunterilla vai? Riippuu niin tästä Varlokista, mutta Paladin ottaa. Joo. Tämä on midrange Paladin, ja juttelin itse Savicin kanssa tuossa ennen turnausta, niin Savic sanoi, että tulee kyllä niin awkward käsi. Joo, todella vaikealla. Oi! Ja menee ohi. Ei pysty pelaamaan mitään vuorolla 2 näillä näkymiin. Ja meidän sanoi, että jos tämä on aggressiivinen Warlock, eli tämmönen Demon Zoo, niin tämä ottelu, jos ei sieltä aleta nostamaan niitä oikeita kortteja, niin erittäin nopeasti loppuu. Master auttaa ensi vuorolla, kyllä, erittäin hyvä. Ensimmäinen nosto, nyt tarvitaan vielä toinen. Ja sen jälkeen tämä näyttää jo suhteellisen hyvältä tämä käsi. Joo, mutta samalla kanssa erittäin hyvä käsi tällä meidän Warlock-pelaajalla. Tosta joutuu kyllä valitettavasti, ei osu Knife Chucklerilla tuohon 1-1, ja sen takia sen ensimmäisen Knife Chucklerin menettää, mikä varmasti harmittaa, koska 2 puukkoa tässä vaiheessa olisi tehnyt varmaan parempaa, mutta toisaalta ei vielä yhtään huonossa tilanteessa kumpikaan pelaaja. Consecration nousee Tyson käteen. Consecration voi clearata pöydän, mutta siitä voi saada vielä enemmän arvoa irti myöhemmin. Nyt halutaan vaan ottaa nämä erittäin hankalat tapaukset pois pöydältä. Nyt kurve, jos katsotaan nyt siellä seuraavaksi Belcher, sen jälkeen Piloted Sky Captain näyttää jo oikeasti niin kuin ihan hyvältä vaihtoehdolta. Joo, tässä vaiheessa joutuu aika paljon miettimään, että ei halua välttämättä tuo Silencea käyttää pelkästään Pilotediin, mutta toisaalta haluaisi pelata varmasti 2 minionia tällä vuorolla. Kyllä. Mm.
Toinen saa power overwhelming. Joo. Käyttää silencein kuitenkin, poistaa yksi ykkösen, saa itselleen yksi ykkösen lisää ja... Ja nyt Belcher tulee olemaan suhteellisen hankala tälle boardille. Kyllä. Suulokin tulisi löytää jotain. Ei saanut ihan niin paljon aikaa. Tuo masterin nosto oli kyllä erittäin hyvä. Jos sitä ei olisi nostettu. Joo, niin... ja tämän lisäksi Zhu hyvästä alusta huolimatta missasi sen yhden puukon. Kyllä. Minkä takia jo menetti sen ensimmäisen knife-chucklerin se, ja sitten sen lisäksi on vetänyt aika huonoja kortteja tässä vaiheessa. Et nyt saadaan vasta tämmönen toivottu nosto, että saadaan tosta toi Belcher pois. Joo. Ihan niin kuin käyttämättä ihan hirveästi resursseja. Ja silti vähän awkwardin vuoro. Ei oikein halua käyttää vielä tätä arkusta, jos ei saa sille kahta kohdetta, mutta sitten samalla kuitenkin niin ei oikein niitä kohteita tuu ja nostaa toisen arkuksen, eli vieläkin vähän hassussa tilanteessa, mutta toisaalta tällä hetkellä uhkaa Shredderia ja nyt saadaan nähdä, että nähdäänkö tämä Piloted Sky Golem, ja kuten varmaan jo viime matsista muistetaan, niin tämä Piloted Sky Golem vähän kertoo, että siellä saattaa myös tämä Keltuzad olla jossain odottamassa. Kyllä. Että luultavasti kun Thais ja Life Coach totta kai kun samassa joukkueessa, niin luultavasti yhdessä harjoitelleet ja varmaan aika samanlaisia listoja tuovat. Eivät välttämättä ihan samoja vaihtoehtoja, mutta uskoisin, että se perusideat näissä Paladin dekeissä molemmilla sama. Kyllä. Kyllä eilen nähtiin myös se, että niissä Nihilomin pelaajien mageissa oli vain yksi mirrorentity, joka oli joo. Niin joo. Tuli ne kattoneeksi, niissä ei ollut kuin yksi tai kaksi korttia eroa niin kuin kaiken kaikkiaan, että erittäin samanlaisilla linjoilla ja siis tosiaan tätä niin kuin tämmöisiin asioihin se auttaa, että ei ihan samoja lineappeja, molemmat pelaa totta kai semmoisia hahmoja, mitkä tuntee paremmiksi, mutta niin kuin yleensä niin kuin tiimin kesken jaetaan ne parhaat mahdolliset arkkityypit per hahmo, joista voidaan sitten kukin tiimissä valita, että tämä, ja varsinkin tämmöinen, että pääsee osallistumaan turnaukseen koko tiimin kesken, niin se totta kai auttaa hirveästi, että siinäkin vaiheessa, kun RDU on tippunut tuossa top 16, niin varmasti auttanut sekä Taisia että Life Coachia koko eilisen valmistautumaan. Ja... Joo, ja istunut tuolla katsomossa koko päivän ja siellä kanssa kynää ja paperia, joten joo, ihan varmasti on kyllä hyvät tiedot niistä, mitä vastaajat tulevat pelaamaan. Joo, ja jos ihan oikeassa on, niin nämä eilisen päivän pelatut decklistat on julkaistu pelaajille. On, kyllä on. Ja he on siitä voinut katsoa, mitä on eilen pelannut. Ja tässä huomataan esimerkiksi, että Vortex ensimmäisen kerran vasta tätä päivää varten sen takia muutti omia dekkejä. Kaksi ensimmäistä päivää pelasi samoilla, kun ne piilossa pysyivät. Ja sitten vasta tälle päivälle on tehnyt vaihtoja. En tiedä kuinka paljon vaihto, mutta... Nyt vaihdetaan erittäin aggressiivinen... linja päälle. Mennään naamaan, pistetään 11. Seuraavan vuorolla suhteellisen helppo lethal olisi tulossa, jos tähän pöytään ei pystytä Consecrationia pelaamaan. Mehän tiedät, että siellä on kaksi niitä, joilla pystytään diilaamaan koko pöytä. Ei menetä itseäsi ihan hirveästi, niin siinä mielessä... Tuo on tuo muna, näitä, joka pitäisi popata. Joo. Nerubian eikä synnyttää siis 4-4 Nerubianin, kun se kuolee. Mutta edelleen kahdella Consecrationilla saadaan sekin hoidettua ja sen jälkeen me voidaan popata vaikka tuolla Shredderillä ja sen jälkeen Pilotit voidaan juosta vielä siihen. Tai itse voidaan vetää pelkästään Silverhand Recruiterikin. Joo. Kyllä saa koko pöydän saa hoidettua, mutta aika alhaalla ollaan kuitenkin elämäpisteissä, mikä tarkoittaa, että tämä Zulokki kuitenkin sieltä voi, niin kuin nähtiin tässä HJ:n pelissä, niin ihan kädestä puhtaasti sen 9 damakea tuottaa ja... Niin, tässä näin vaan treidaillaan nyt niin, että kaikki omat hahmot kuolevat kerran. Ui, nyt tuli kyllä mielenkiintoinen kortti, eli 2-5, joka antaa kaikilla vieressä oleville hahmoille suojan tajuilta ja abilityiltä. Joo, tässä tosiaan huomataan, että tämä Doom-kardi sieltä jo löytyy kädestä. Ja myös yksi Power Overwhelming ja
Olisikohan Void Terror ja sitten sen jälkeen... Void Walker. Void Walker, niin. Joo. Päättää, että haluaa tämän Void Walkerin ulos joka tapa... Doomguardin haluaa ulos joka tapauksessa ja täältä tulee erittäin hyvä vastaus. Kyllä. Ja tota, Paladin pelaaja taisi nyt todella hyvässä tilanteessa joka tapauksessa tätä peliä varten, että löytyy hiiliä, löytyy kädestä, löytyy vastauksia, että ei niin kuin mitään huolta. Ja sitten tämä Spellstopper tulee vielä jonkun verran tota, auttamaan tässä. Minkäköhän takia päättää pelata? Haluaa ehkä pitää... Joo, haluaa tämän efektin tälle 1-1:lle ihan vaan sitä varten, että jos mahdollisesti Mortal Coilia pelaa tämä... Tota, Mortal Coilia pelaa tämä meidän Warlock-pelaaja. Toisaalta nyt tämä 3-3 on aika prime target, mikäli sieltä tämä Implosion nousee, mutta siihen totta kai vastaukseksi on toinen Consecrate vielä kädessä. Kyllä. Jos oikein muistan. Ei, äsken käytettiin. Siinä on käytetty kummakin. Okei. Okay. Ja sieltä saadaan 4 imppiä sitten suoraan. Ja... Tosiaan kyllä näki... Joo niin, se oli totta. Se oli Leon Hands. Vähän samanlaiset kuvat molemmissa. Niin tota, niiltä käytettiin. Ja tota, nyt aika tasainen tilanne pöydällä. Ja varmaan haluaa pelata Hero Powerin... Tota, tehdä itselleen pari 3/3 siitä ja sitten tehdä muutama vaihto tässä ja tota, on vielä kyllä varsin hyvässä johtotilanteessa Paladin pelaaja ja päättää käyttää tämän niin kuin, saadun johtotilanteen siihen, että tota, pystyy käyttämään tämän Leon Handsin, mikä on 8 manan 8 hiiliä nostaa 3 korttia. Ja tota, sinänsä semmoinen tilanne, mikä, semmoinen spelli, mikä on erittäin hyvä, mutta minkä voi käyttää ainoastaan johdossa. Mutta tässä nähdään erittäin hyvä top deck vuoron alkuun, Dr. Boom. Ja tota, saa nähdä, löytyykö vastausta. Ja hyvin tota, miettii, varmaan päättää vaihtaa tähän 1-1, koska pelkää sitä... pelkää tätä... Quartermasteria. Joo, Quartermasteria. Erittäin hyvin monestihan tuossa 2-1 tavettaisiin mieluummin, kun se tekee enemmän vahinkoa, mutta... Jos nyt näyttää siltä, että sieltä kohta lähtee lentämään puukkoja aika urakalla. Sieltä voidaan päätä Muster, Life Knuckle Juggler Muster ja Quartermaster. Joo, erittäin vahva peli. Sen jälkeen, jos tämä ei tee paljon... Joo, ja sieltä löytyy tämä Big Game Hunter, joka on se suora vastaus. Luultavasti nähdään Big Game Hunter ja päättää pelata tämän musterin myös tässä vaiheessa. Ei halua jättää mitään auttaja pöytään. Ja... Sieltä tulee pommin kosto pommilla yleensä tapana joko tappaa se, kuka pommia kiusaa, tai sitten tappaa tämä Big Game Hunter. Kyllä. Ainakin siltä se yleensä tuntuu, ja nyt nähdään varmaan, että meidän Vortex joutuu luovuttamaan. Joo, ja taisi kaventaa 1-2. Voittaa tällä Paladin listallaan Vortexin tota, nopean Demon Zoo Warlockin, ja tosiaan... Aika... Vielä 2 voittoa jäljellä. Joo. Tai sille, että jos haluaa vielä päästä eteenpäin. Joo. Nihilumin ainut toivo tällä hetkellä. Kyllä. Nihilumin ainut toivo, joo. Ja tota, Vortex tosiaan Fate to Karman viimeinen pelaaja. Meillä Game King oli myös Fate to Karmasta. Jäi valitettavasti eilen top 16. Ja todella mielenkiintoista. Aina tuntuu pahalta. Se ensimmäinen häviö 2-0 jälkeen tuntuu pahimmalta, koska siinä alkaa sitten pikkusen tulemaan takaraivoon se, että tässä saatetaan hävitä 3 kertaa samalla listalla, mikä ei koskaan tunnu hyvältä. Et 2 häviön jälkeen se on sen jälkeen, niin kuin se on yhdestä kiinni ja se mennään vaan, mutta niin kuin se ensimmäinen häviö painaa, ei saa sitä 3-0 pois alta. Varsinkin jos vastaajalla on 2 niitä hyviä pakkoja sua vastaan, niin sitten se on niin kuin
vastaan huonoin pakka sun dekkiä vastaan ja best of ykkönen, niin silloinhan se on niin kuin, ei ole huono tilanne. Mut nyt on Hunter vastaan Zulok. Me ollaan nähty tämän viikonlopun aikana jonkun verran ja Zulokilla on ne tauntteja, Hunterilla ei hirveästi ole, mutta sit taas Hunterilla on suoraan damagea hyvin paljon ja Warlockilla ei hiiliä, niin tämä on aivan puhdas reissi. Joo, ja tää on toisaalta kanssa tämmönen niinku aika yleinen matchup, että tää Tyson Hunter on näitä hitaampia Hunter-listoja, mistä on puhuttukin jonkun verran. Ja tosiaan niin kuin on sanottu, niin tää Zulok erittäin hyvä hitaampia Huntereita vastaan, vaan sen takia, että esimerkiksi justiinsa näillä freezing trapeilla on vaikea saada tempoa, koska se niin kuin pystyy niin paljon käyttämään näitä yhden manan maksavia minioneita, jotka pystyy sitten pelaamaan takaisin aika helposti. Ja samalla myös Hunterilla aina aika vaikeeta kilpailla tuosta pöydästä, että nyt Hunterilla on kuitenkin tämä paras työkalu, eli Knife Chuckler ja Unleash the Hounds, joka on monta kertaa nähty tämän turnauksen aikana. Nyt siellä on kaverina vielä toi Hunter's Mark, jolla voidaan huolehtia, että jos esimerkiksi tuosta, niin jos tämä saa tauntin seuraavalla, tämä Imp Gang Boss, ja sillä on 5 healthia, niin voidaan huolehtia, että siitä ei ongelmaa kuitenkaan synny. Halutaan hoitaa kumminkin se pois näin niinku varmasti. Ei huono peli ollenkaan. Joo, mutta tää nyt pikkusen tulee toi tauntti tätä rankasemaan, että saadaan aktivoitua tämä muna. Elikkä saadaan sille tauntti, se on nyt pakko silenssa, ei oo enää mitään toivoa, että siitä pääsis ohi. Ja sitten nähdään, että tää vielä pääsee hyökkäämään tästä naamaa. Ja nyt seuraavalla vuorolla luultavasti nähdään, tulee... Jaa, tässä on muutama vaihtoehto, mutta mikä ehkä haluaisin nähdä, niin... 2 hyökkäystä tohon... Yksi hyökkäys tai kaksi hyökkäystä tohon Imp Gang Bossiin ja sitten Knife Chuckler Unleash ja sitten hoitaa sen 4/4 tuolla Hunter's Markilla. Joo. Tulee varmaan hoitamaan koko pöydän ja jättämään ton Knife Chucklerin henkiin. Ja sitten riippuen, että mitä se Zulok pelaaja pystyy pelaamaan, niin sitten nähdään siitä, että pelataanko Loute vai vastataanko siihen vaikkapa tällä Quickshot-kortilla. Joo. Ei, täältä pelataan suoraan Loute. Ja passaako vuoron jopa? Joka olisi kyllä aika mielenkiintoinen veto. Ei kyllä sitä. Joo, päättää tekemään nämä vaihdot tästä. Ei anna poistaa tällä tavalla käytännössä yhden damaken pöydältä. Ja kyllä. Erittäin niin hyvä valinta. Niin kuin tässä on monta kertaa todettu, niin täältä erilaisia buffeja löytyy kuitenkin aika paljon. Ei niinkään tarvitse pelkästään spellien kanssa sompailla. Ja sit saadaan taas lisää tauntteja pöytään ja lisää helttiä pöydälle. Ja nyt on silleen, että totta kai Knife Chuckler Unleash yhäkin erittäin hyvä peli, mutta nyt alkaa olla semmoinen tilanne, että vaikka jokainen puukko tosta osuu, niin silti ei pystytä hoitaa edes tätä pöytää. Ja sit siellä on vielä se 4/4 uhka, kunhan toi muna tosta menee rikki. Kyllä. Ja pikkuhiljaa pihviytyy kyllä toi pöytä, ja vieläkin tiedetään se, että Demon Zulokilla on kumminkin ihan hyvää endgamea myös, että löytyy isoja kavereita. On, ja tosiaan tässä pakassa vielä, niin tässä Demon Zulussa, niin kun monissa pakoissa niin voi olla onnellinen siitä, että jos niiltä alkaa loppua kortit kädestä, koska sitten tietää, että sieltä ei voi tulla hirveästi vaihtoehtoja, mutta kun Warlock pystyy tosiaan 2 korttia saamaan aina vuorossa, ja sitten sen lisäksi tämä Doomcart-kortti on erittäin vahva siinä vaiheessa, jos siinä vaiheessa, kun käsi on tyhjä, ja nyt kyllä himmaa aika paljon tämän Juggler Unleashin kanssa ja toivoo vaan, että tämä Zulok tätä pöytää täyttää ja
Sun pitää nyt vastata näihin molempiin uhkiin. Ja... Yeah. Se ei ehkä mennyt ihan niinku Strömsössä, mutta... Otti yhden damaken enemmän kuin olisi halunnut. Joo. Ja nyt joutuu vähän miettimään, että miten aikoo tän tehdä ja... Nyt sattuu. Tää kyllä. Ei ollut kyllä yhtään se, mitä olisi halunnut. Ja tää on tosi vaikea tilanne. Kun tekee tämmösen virheen, minkä huomaa itse, niin siinä on tosi, tosi... Joo. Ja nyt nähdään itsekin, että... Ensimmäinen naamaan. Se osuu. Osuu. Ja pitää muutama mennä vielä naamaan tästä. Niinku mitään jää pöytään ja ei jää. Knife Juggler tulee jäämään pöytään. Jää jopa itse muutama koira kiinni. Tai yksi koira vielä. Kaksi. Joo. Aikamoinen tempomenetys ja... Joo, ja tosiaan tää oli ihan selkeä virhepeli Vortexilta. Ja kyllä. Huomaa kyllä, että miehen hymy tässä myös hyytyy. Pääsee kuitenkin pelaamaan erittäin vahvan seuraavan vuoron. Ja nyt ei kyllä varmasti pelkää mitään. Tulee varmaan tappamaan tämän Knife Chucklerin, vaikka tietää, että se sitten Kilkomandille heikko peli onkin, niin tietää sen, että joka tapauksessa tuolta. Ja se Kilkomandi sieltä nousee, mutta kuitenkin niin ei pääse pöydälle. Tämä on tosi tärkeä huomata, että Hunter-pelaaja ei saa mitään minionia tähän, mikä on niinku... Periaatteessa pelaa kaikki kortit kädestä. Pelaa quickshotin tuohon 1/3, pelaa freezing trapin ja pakottaa ton impin hyökkäämään. Se on se, kun joutuu maksamaan 3 lifea sen uudelleenpelauksesta. Kyllä. Joo, kyllä. Tää itse on ollenkaan huono. Nyt saadaan muutama vahinko lisää ja toinen freezing trappi takaa vielä sen. Tätä voidaan tehdä uudestaan, kun siinä piirretyssä konsana. Ja näin nähdään. Joo, ja se haetaan sieltä suoraan. Ja... Malganis. Sieltä nousee Malganis ja tosiaan sen pystyy seuraavalla vuorolla pelaamaan ja Thais nosti sen toisen freezing trapin ja sieltä nousee Savanna haimeen, mutta tää kuitenkin ollaan siinä tilanteessa, että vastausta tähän Malkanikseen ei oo vielä. Ei. Nyt jos treidataan imppi pois, joka tavallaan on ihan looginen peli loppupeleissä, niin koska sen jälkeen siellä on enää yksi hahmo, joka pystyy ton freezing trapin poppaamaan, niin siellä on 8 vahinkoa pöydässä, jolloin niinku suora tappo onnistuu kyllä, jonka jälkeen sinne jää yksi. Ei, siis jos se imppi vaihdetaan pois. Ei, niin, niin, totta, joo. Eli niin, jos se imppi jätetään tähän, niin sit siihen jää se 7 damakea, mikä tohon riittää. Testihyökkäys ja sit katellaan. Joo. Vortex tietää, että tää on tilanne. Joutuu tämän Malkaniksen silti pelaamaan, vaikka tietää, että se ei itse asiassa pystyy tällä impillä tekemään sen vaihdon ja nyt... Oho. Vieläkään tilanne ei ole niin kuin mitenkään ratkennut sillä. 9 lifea, 17, pitää pystyä clearaamaan jonkun verran. Joo, 10 on tosi vaikea tästä tehdä itsestään. Tosi hyvä nosto tosiaan Taisille, että näyttää se tuuri pikkusen kääntyvän ja sieltä jää, ton jälkeen jää 7, eli jotain pitää treidata. 8 vahinkoa, josta pitää 3 laittaa tuohon. Joo, enää ei voi tää on nytte... Ei edes lähtenyt yrittää, mikä on vähän huono, koska nyt on kuollut pöydällä. Kyllä. Joo. Mistä en ihan pidä, mutta toisaalta... Joo, tietää varmaan, että riittää. Tosi paha tilanne. Se oli se yksi vuoro, minkä teki väärin. Luultavasti pikkusen innostui siinä, että oli kyllä niin paljon vaihtoehtoja kädessä. Ei ajatellut sitä ihan loppuun. Teki todella huonon pelin siinä vaiheessa ja totta kai se oli, voi sanoa, että ehkä semmoinen pieni all-in peli siinä, että mikäli sitä ei olisi sitä vastausta löytynyt, niin se olisi riittänyt, mutta koska kyllä se löytyi, niin pystyi kääntämään tämä Hunter-pelaaja tämän. Ja sitten viimeisenä listana tosiaan Taisilla on sitten Druidi. Ja Druidi tunnetusti
kohtuullisen huono tätä Chu Warlockia vastaan. Ja huomataan vielä, niin kun tässä nyt vähän näitä dekkilistoja pystyy katsomaan, niin täältä löytyy tästä druidista esimerkiksi kaksi Big Game Hunteria. Ja tämän takia niin tämä on selkeästi olettanut, että handlockeja varmaan tulisi näkemään. Ja, jopa Harrison Jones löytyy, jolla tähän, tässä versiossa demon suuta on 0 targettia. Joo. Jotkuthan pelaa Jaraxxusta, jolloin sillä yksi targetti on, jolla voi nostaa yleensä noin 7 korttia, joka on kyllä ihan hyvä, mutta... Joo, kyllä. Tässä tapauksessa yhtään... Aloituskäsi ei kyllä ole kyllä huono, että löytyy ihan ok kiihdytykset, mutta joo, vielä tarvitsisi jonkun hyvän targetin, mihin voisi kiihdyttää. Huomaa, että Vortex vähän pudistelee päätään. Nähdään kohta Vortexin aloituskäsiä. Ihan ok näköinen käsi, riippuen vähän, että mihin asti, kuinka paljon tämä druidi pelaaja uskaltaa lähteä tästä kiihdyttämään, että... Tossa kans se alun hymy ja Twitterin mainostelu on vähän loppunut ja nyt on Nyt on niinku laitettu pelihousut jalkaan ja pelataan täysiä. Totta kai todella pahalta tuntuu hävitä 0-3 jollain listalla ja varmaan mitä tässä nähdään, niin nähdään Jukler, pelataan imppi ja sitten vielä avataan nämä tästä tämä Spider ja saadaan sillä vielä 2 pukkoa lisää, koska tiedetään, että siellä ei vielä ainakaan swipea voisi seuraavalla vuorolla tulla. Ja kyllä. Nyt saa nähdä, että miten lähtee tätä rakentamaan. Haluaako käyttää Wrathin 3-2 vai käyttääkö Heropowerin 1-1 ja odottaa molemmissa. Kuitenkin niin nähdään, että tämä Chu seuraavalla vuorolla pääsee taas tuomaan ainakin yhden, ehkä 2 creatureja, niin aika rankka tilanne tämä kyllä on. Että kyllä. Vortexilta tosiaan Imp Gang Boss. Tämän pystyy swipeilla poistamaan. Mutta saa pilotet Shredderin. Toimii myös. Joo. Kyllä. Tähän tulee tulemaan pieni rangaistus tuosta Defender of Argusista. Molemmat Doomcardit kädessä. Aika ikävä tilanne. Nyt toivoo, että saata Void Callerin. Ja tulee 2 manan minioni tosta, että... Nyt tavallaan siihen vaan sai yhden kortin lisää swipeattavaksi. Joo. Hän menetti yhden pienen, mutta sai yhden Arguksen pois sieltä, joka ei ollenkaan huono. Yksi taunterin vähemmän. Mm. Taas Vortex vähän joo pyörittelee päätään siellä. Joo. Swipeista jää nyt kuitenkin 1-1 imppi. Ja pieni... nyt... Wow. Ei käytä. Aika mielenkiintoinen peli. Itse olisin käyttänyt ton terrorin kyllä tosta, mutta oli varmaan nyt yrittää vaan nostaa sitä Void Calleria mahdollisimman äkkiä. Siinä on myös mahdollisuus nyt, kun sinne tuli Power Overwhelming, niin sitten se käyttää sen hyökkäisen. Joo, mutta kun siinä on se ongelma, että kun tulee tää silenssi, niin ei saada sitä 4-4 enää sieltä ulos. Saadaan totta kai käytettyä toi Power Overwhelming ja... Mutta seuraavat vuorot tulee olemaan todella vaikeita. No... Okei. Okay. Eikä nyt voidaan pistää Power Overwhelming ja käyttämään Void Terror. Oho, nyt tulee iso Void Terror ja silleen se on alta pois, eli nyt mennään ja kova aika. Void Terror voi syödä yhden viereiset tyypit ja tästä saadaan noin pyöreästi 11, tämän viikonlopun isoin hahmo, tai isoin creature, 11-13 ja siellä on kädet siellä ristissä. Toivotaan, että ei ole Big Game Hunteria. Niin, ei Big Game Hunteria, ei silenseä, ei löydy. Ole. Sieltä tulee boomi tosiaan vastaukseksi ja nyt 11-16 vielä ei ihan riitä. Nyt miettii, että millä tavalla lähtee tätä. Itse varmaan lähtisin, ottaisin ton Arkuksen.
Silencesaisin vaikkapa yhden puunpotin, pelaisin arkuksen ja menisin naamaan. Mä luulen, että se on tässä. Ehkä olisi pitänyt kyllä ihan ensimmäisenä pelata tää life tää. Joo. Ei välttämättä halua täppää, kun se on niin alhaalla, että et siellä kombolla. No ei ole vielä manaa komboa. Ei, totta. Ja innerveitto on yksi jo nähty ja. Mut tupla rourilla olisi voinut itse asiassa kanssa. Se olisi ollut 10, se olisi ollut letaali. Sit pitää 14 päästä niin, läpi eka. Niin, totta. Yksi damake, oi. Se oli kyllä. Elikkä tästä saadaan nyt. Ei oo enää mitään. Ei, kyllä, siis kaikki nää, vaikka hiilaisi itseään, se ei riitä. Kombolla, saadaanko treidattua edes koko pöytää? 13 saadaan itse asiassa. Ei saada koko pöytää pois, yksi jää. Joudutaan käyttää naamalla ottamaan yksi, joka tarkoittaa sitä, että sinne jää, että tiput 5 HP:seen ja 5 HP:ta. Se on siinä. Se on siinä. Joo, se on siinä. Vortex. Tosiaan, all in peli, todella vaikea valinta, mutta päätteli, että sillä kädellä ei voida kisata millään tavalla. Ja sieltä Tais näkee, että Vortexin suunnitelma toimii. Ja Vortex ottaa tämän todella jännittävän matsin 3-2 ja jatkaa top 4. Ja on varmistanut itselleen nyt $2,000 jo ja on kovaa kyytiä menossa voittamaan kyllä toisen perättäisen assembly-turnauksensa. Kyllä. Siinä panostettiin paljon ja sitten voitettiin vielä sen kautta. Kyllä. Erittäin rohkeasti pelattu. Joo. Riskejä ottamalla monesti voittaa pelejä, tämmöisiä tiukkoja pelejä. Joka sä tuossa riskiä, niin se yleensä vaan häviät siihen, että sä pelata liian tasasti. Aina välillä pitää tehdä se hetki, milloin mennään täysin. Mutta kyllähän tuo oli yksi silense, tuo peli olisi luo. Siihen kaikki kortit laitettiin samaan. Yksi silense, yksi Big Game Hunter. Me vielä, niin kuin, kuten me katsottiin tässä alussa, 2 Big Game Hunteria tämän Druidin listassa. Ja kyllä puhuttiin siitä, että siihen ei juuri targetteja ole, mutta kyllähän niitä tulee, jos niitä tehdään. Ja todella riski peli, mutta joskus vaan joutuu heittämään sitä kolikkoa. Tietää, että se on todennäköisempää, että sitä vastausta ei ole kuin sitä yksi, jos sen yhden silensä on nähnyt. Kyllä. Ja tietää, että se on hyvin todennäköisesti voitettu peli siinä vaiheessa. Ja niin se taas toimi. Kyllä. Ja varmaan pääsee tuonne pelaajahuoneeseen, niin istahtaa varmaan sohvalle ja kiittää kaikkia, ketä kiittääkään siitä, että onni on myötä ja joutuu varmaan hetken tasaamaan hengitystä ennen kuin menee seuraaviin peleihin. Ja tosiaan nyt siirrytään taas tauolle. En osaa sanoa, että tässä aikataulu nopeutuu. Ei pidetä ihan niin pitkiä taukoja kuin alun perin oli tarkoitus, että seuratkaa totta kai aina välillä, kurkatkaa tähän lähetykseen. Sieltä näkee, että koska seuraava peli on alkamassa ja sitä odotellessa. Käykää hakemassa vähän lisää syötävää juotavaa. Ja twiitatkaa meille ISHS15 #.